Huomenta kaikille ja mahtavaa viikonloppua tulevaa perjantaa tänään ja hyvää perjantai. Vittu täällä tulee vettä, kun Esteri perseestä suomeksi sanottuna. Kaikkia hatuttaa. Ja koko päivä sataa ilmeisesti ihan iltaan asti. Mä oon just duuniin menossa tässä, kello on 20.08 ja alkaa 8 päivä. Ja eihän tässä voi mitään muuta kuin sanoa, että se on nyt tämmöstä keliä täällä marraskuussa. Perjantai, joo. Tänään on taas punttipäivän, duunipäivän jälkeen. Täytyy lähteä salille vähän vääntää rautaa ja silleen lähtee toi viikonloppu sitten siitä eteenpäin. Joo, keli on mitä on. Tällä mennään, joo. Ai, ai, ai. Joo, täällä on lämmin, paremmin on lämmintä. Katsotaan sitä auton mitta. 7,5 astetta on lämmintä. Ei täällä niinku kylmää, mutta voidaan tulee kyllä, sitäkin enemmän. Mutta onneksi me ei ole sokerista, niin ei päästä sulamaan. Tiedä miten muualla Suomessa sitten, tuleeko vettä, mutta voip olla ei. Oi että, ihan hyvin tuli nukuttuukin tossa. Se olisi yksi päivä, tää työpäivästä olisi taas viikonloppu. Tää keksii jotain kivaa. Tää sitä keksii. Vielä ei ole keksinyt. Ehkä se tulee tässä jotain, mutta huomenna ei pitäisi olla enää. Pitäisi olla vähän sade yönä, ensi yön aikana. Siis siirtyy jonnekin itäpäin. Saa nähdä huominen keli sitten, että ulkona paljon pitää vitti tehdä, jos on tämmönen keli. Siis lauantaina. Lauantaina on muuten pyhäpäivä ihmiset. Mikäs pyhäpäivä se on? Mä vaan jossain kuulin ohimennettä, että pyhäpäivä olisi lauantaina. Että mutta mihin tässä nyt vaikuta ainakaan mun elämään millään tavalla. Oli pyhä tai ei. Pyhä tai ei. Se on juurikin näin. Mutta ei kai tässä sen ihmeellisimpiä. Halusin vaan tulla sanomaan mun tilaajilleni, että oikein hyvää viikonloppua teille tulevaa semmoista. Ja pitäkää huolta itsestänne ja toisistanne ja kaikista. Ja positiivinen asenne, hei, sillä pääsee pitkällä elämässä. Sen mäkin olen huomannut sillä tavalla, että pärjää ainakin ihmisten kanssa. Eikä sitä muuta tarvi sitten. Sillä mennään pitkään. Mut joo, mä jatkan tässä paskakelissä, niin oikein mukavaa perjantaita. Ja palataan aiheeseen, hei. Se on morjentes. Morjentes, morjentes kaikille. Näihin kuviin. Näihin tunnelmiin.